Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa, ja tähän jäätiin Alanwakeissa viimeksi. Nyt siitä on hetki, kun mä oon tätäkin pelannut, niin mä en ole nyt varma, että mitä mä kaikkeen luuttasin, mutta tossa on niin tollain merkki. Mietin vaan, että voisiko tuolla olla joku niin kuin aare meille. Ei taida olla. Mä rupeen pelottaa, että mä tipahdan täältä. Joten me ei ehkä mennä sen pidemmälle sinne. Joo, se tyyppi... Hei, tossakin on muuten. On varmaan täälläpäin, jossa on saare. Otinko mä tän manuskripti? No, nyt mä ainakin otin se. Ei tonne, mennään tosta. Vähän oli tää senssikin hakusessa nytten taas jälleen, kun kone asennut uudelleen ja paljon asennut uudelleen ja kaikki asennut uudelleen, niin asetukset voi olla vähän niin ja näin. Mä en muuten huomannut katsoa, että oliks tässä näin, että ne on mun grafiikka-asetukset kunnossa. No okei, täällä ei onneksi hirveästi edes ole niitä. Advanced Options, tosta näkyy. Mä en muista näytiks mä enää pelailu alussa. Siinä ne nyt oli. Näytti olevan kunnossa. Ihan tarpeeksi. Okei, no niin. Pakko ottaa tää peli nyt työn alle, kun tällä hetkellä kun tätä pelaa on 26. syyskuuta ja lokakuussa on huhuiltu, että sieltä tulisi se Alanwake 2. Mä haluan mennä tonne vielä, missä toi tyyppi oli. Tuli kattoo, löydäks mä aarteita täältä. Tää kyllä epäilyttävästi näyttää paikalta, mihin saattaisi joutua jopa menemään. Minimappi kyllä näyttää eri suuntaan. Tuo on melkoista haahuilua. Mikä alue tää tällainen on, kun ei täältä pääse mihinkään tyyli? Eikö missään on mitään? Mitä hitto? Niin joo, ajastin. Unohtu laittaa tässä päälle. Hieman flunssan kourissakin olin tuossa pari päivää, ihan vielä täysin siitä toipunut. Pystytkö mä niinku tekemään sulle jotain? Muutakin kuin vaan kävelee sitä päin. Mä kävelen sitä päin sitten. Eli täällä on karhunrautoja, kannattaa koittaa pitää silmänsä auki. Aha, siellä, no niin. Siellä oli varjoihminen. Täällä on näitä karhunrautoja joka puolella. Mistä? Tossakin karhunrauta on. Mistä mä äsken olin tulossa? Nyt on kyllä erinomaista haahuilua joo. Nää on kyllä hyvin merkattu nää raudat tänne. Hetkinen, tulin tästä joo. Onpa sun jotenkin kriippaava hiljasta. Mä tiedän oikein, mihin... Siis minimappi voisi seurata, mutta ei täällä nyt ollut sitten mitään muuta. Eikö sitä ollut mitään? Kuulis mä äsken jonkun. Mennään tänne. Kai mun johonkin tänne päin pitää mennä. Kai. Joku mitä hittoa nyt? Hyvin alkaa tää jakso. Oliks tossa karhunraat? Mä en tiedä yhtään mitä mun pitää tehdä. Koitan nyt seurata tuota minimappia sit. Oliks täältä joku reitti vai? Okei, tästä. Jotenkin jännä, ettei tossa tullu mitään taistelukohtausta. Checkpoint tuli siinä. Siis tuo ei... What the hell? Tuo ei ollu mitään. Kato taloa. Hetkonen nyt. Oi saatana, se tuli hullu hyppy.
Pakko mulla on nyt käydä katsomassa, kun mä näin tän tässä. Kuinka mä pääsen sinne? On täällä jotain lootia sentä. Ei mitään muuta. Mikäs toi on? Manuskripti. Miten mä pääsen tohon? Kai. Nyt vähän siltä näyttää, että se vaan on siellä lintujakin perhana. Ei mennä sinne. No jos peli haluaa kerran viedä mut tästä eteenpäin, niin mennään sitten. Mikä minä olen vastaan sanomaan? Miten noita plareja käytettiin, mä enää muista. Niin on, pitää vaan valita ne sitten. Joo. Mutta valmistautuu mulla pieni luulo, että... No niin! Eikä saatana ollut väärässä! Ota se! Mitä sä teit? Eikö se mitään? Ei tarvi suuttua. Jos mä vähän juhlin, niin mitä... Oi saatana! Aha. Selvä. Uutta putkea sitten vaan. Nyt ei ollut kyllä... No, hetkonen nyt. Mä painan vääriä näppäimiä. What? Ota nyt se ase. Hei. Miksi tää niinku... No, en mä saa tehtyä mitään. What? Niin miksi et sä nyt ota sitä flarea? Ota se flare! Siis mitä vittu mun pitää muka painaa nyt? Sä vaan ammu. Ai se oli keskimmäinen. No niin, mä tietenkin. No niin. Jos mä jotenkin ottaa tää uudestaan restart checkpointina. Keskimmäisellä hiirellä. Ilmankos toi meni ihan huonosti, kun mä osannut kontrolleja. No niin, tulkaa siihen. Kaikki tänne vaan. Mä haluun teet saman kasa. Noi. Ei muuta nössöä enää siellä. Kuoliksä? Ai, hei. Mitäs nyt suu pannaan, kun mä osaan taas pelata tätä peliä? Hahaha, ei ollu lähelläkään. Nice. No, pienet struglet tuli siinä, mutta se menköön nyt sen piikkiin, että mulla oli kontrollit hukassa. Aha, lisää on vissiin tulossa. Siellähän se. Siihen lopu... No niin! Mikä se oli? Varauskoiko katto taaksekaan päin? Nyt jää kyllä luuttailemat. Semmonen fiilis, että mä en halua olla täällä yhtään sekuntia pidempään kuin pakko. Tulis mä tuolta? Mitä hittoa? Se oli se... Metsän peitto tuo efekti. Meinas kävellä rotkoon vaan. Oh, hei. Nyt. Sitten etäisyyttä taas jatka. No. Perhana. Ataa. Noi. Mä oon katottu, mitä täällä on. Mä luulen, että tää on sun arkku, minkä sä oon katottu. Hei sit vissi. Metsän peittoa. Tässä se tulee kyllä kans ihan hyvin esille. Mikäs se peli olikaan, mikä nyt justiinsa suomalainen julkaisi? Oliko se joku... En mä vittes sano, kun menee kuitenkin väärin. Lempo, lumpo.
Tumpa, rumpa, tumpa. Ai, saakeli. Tuu sillä lailla noin lähellä. Hei. Nyt etäisyys. Haju, rako, turvaväli. Saakeli, soikko. Tänne sitten sieltä. Oh, älä tuu tänne sitten sieltä. Tarvii noin tosissaan olla heti. Jos mä vähän uhoon sulle, niin ei se tarkoita sitä, että käy päälle. Tarkoittaa vaan sitä, että lähde mene. Pääsis mä tähän. No. Ei onks muu muuten... Kätisyys taas väärä. Oho! Iso mies. Big motherfucker. Sun kirves meni ohi. Lataa nyt se pyssy kokonaan, hei. Noi. Mun yks flarekin vaan jäljellä. Ei hyvä. Mitäs tää käynti? Oh, ihana valokylpy. Saatiin sieltä elämät kaikki täyteen. Missä on hauli, kun minä haluan hauli. Manuskripti löytyy vaan. Hei, mitä? Hunting rifle. Käy tämäkin. Todella hyvin. Luulen, että sillä saadaan kuitenkin pikkasen enemmän damakea kuin tuolla pistoolilla. Kahvia. Coffee. Kun mä jatkaa jo eteenpäin. Mimmonen sase tämä on? Hunting rifle. Eiks mä saa kiikari tähtäintä mukaan tässä? Vähän tuntuu, että ehkä tähän peliin ei ole tehty sellaista. Pistäkää kommentteihin, jos olen väärässä. Voisin tietysti tutkikin asian. Katsomalla vaikka... Noin näppäin komennot. Pitäisikö mun nopea katto? Options, controls, keypadis. Fokus on ähäpä. Mun mielestä tossa nyt missään ollut. No, mennään näin. Tässä pistooli nyt ehkä säästää tuota hunting rifle johonkin spesiaalijuttuihin. I had heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just fallen here. But it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine. Siellä on oikein Lostin tapaa vaan tippunut joku lentokonekin. Uskaltaako sitä mennä katsomaan? Pääsis mä jotenkin siihen. Mä hypätä tuohon siiven päälle. Okei, ehkä täällä on helpompiakin tapoja. Nyt on kyllä joku varjojuttu tässä. Aja. Niin siinä oli tuommoista plasmaa. Miettelikin, että mikä siinä oikein värisee. Täällä on nuoli näyttää, että aarre. Slentsikassa mittää. Jaha. Okei. Are we screwed or not? Onks tässä tämmönen efekti? Okei, tää ei käänny enää takaisinpäin. Pääsimme vielä tutkimaan vähän tätä aluetta. I'm not done yet. Tuolla on... Hei, menet siihen. Nice. Mitäs täältä löytyy? Onko se vaan? Flareja. Yeah. That works.
Oliko täällä... Nyt kyllä kuuluu taas, että joku varjoihminen täällä vissiin on. Okei, ei täällä kai muuta ole. Jatketaan me eteenpäin, mikä tossa oli. Ei mitään. No niin, on tää tulla sitten, mä olen valmiina taistoa. Mä kattonut ton äsken jo. Tosta me mennään, kun... No se kaasi. Tossa näyttää nuoli nyt tonne päin. No on käyty täällä. Onks täällä joku muu juttu vielä? Minä tiiä, mennään eteenpäin. Hei, taas jotain ektoplasma. Tää on varmaan aivan turha tuhota näitä, mutta... Minä poistan pimeyden tästä maailmasta. Ektoplasma kerrallaan. Checkpoint. Come on now. Tuo manuskripti. No ei, täällähän on vaikka mitä. Täällähän on todellakin vaikka ja mitä. Ohi meni, assholes. Täällä nyt saatana käytä sitä. Mä en tiennyt, että mulla oli toi. Toi ase käytös. No mitä ja lisää vaan tulee. Oi! Saakeli. Ai, kun kaveri pääsi nopeasti. On pikkeliä tyyppejä, kyllä. No! Hei! Come on! Noin. No tipahdan nyt jo hyvänen aika sentään. Oh. Mä haluun valokylpyyn. Oh, valokylpy. Ihanaa. Checkpointti taas. Revolveriin vähän siitä ammuksiin. Katko ne? Katoinko mä äsken tuo lyhty ois ollut manuskripti vai? Ilmeisesti. Okei, tota ehkä mä vaan jatkan eteenpäin. Häh? Kuulen ääniä. Joka puolella. Ehkä mun pitää mennä tuolta. En kyllä malta odottaa, millainenhan se alanveikkakkonen on. Koska on tää nyt vähän tönkkö kuitenkin. Näin nykypäivän standardeilla. Olettaisi, että se on aika smooth experience. Okei, nyt hiljeni. Jotenkin kuulostaa kauhean huonolta, että hiljeni. Täällä aare. Ei se on mitään. Jaha, no kaverit uissa! Hei. Ei, älkää pistäkö mua nää ahtaalle tänne, hei! Okei, vittu haastakaa paska. Te ette jättänyt mulle mitään mahkui muuta kuin käyttää ton flare. Hoira jästäs. Tuolla on valo. Kun pääsen sinne kylpyyn, niin mä saan elämät takasi. Hetkonen. Mulla ei oo kyllä paljon panoksia. Mietin vaan, että olisiko toi semmonen räjähtävä juttu, mutta ei se ehkä oo. En nyt viitti käyttää panosta siihen, että kokeilisi. Oh. Valokylpy.
Täällä tästä lähti itsekin ottaa vaan valokylpyjä. Me suihkuu enää ollenkaan, sinä kastu. Tippuuks tää? Mä menen tähän. Okei. Okay. Oh, saakeli, kun myös juosta automaattisesti tonne. Saakeli, plasmaa. Noe. Mitä teit teksta viikonloppuna? Grillaali plasma. Mitä teit? Niin, grillaali plasma. Okei. Okay. Jäältä. Noi. Pitäisikö mennä vielä vähän ylempi? No eihän täällä mitään ole. Hei, voiks mä tiputtaa? Hohoin. Menepäs siit. Mä pääsin... Tuon... No hetkonen, mä meenkin tuonne siellä. Nää... Manuskripti. Ehkä haluu tutkia vaan paikkoja vielä lisää. Mä oon nyt varma, mistä mä pääsen eteenpäin. Haluaisin luuttailla ensin. Mutta täältä ei ilmeisesti mennä. Rist se top of the mill. Kyllä se sittenkin pitäisi olla kai täältä. Tosta. Mä menen kattoo tänne vielä. Tuon alakerran. Olisiko täällä ollu mitään? Muutakin kuin tätä plasma. Manuskripti. Nice. Jos ei mitään muuta, niin onpa saanut ainakin manuskripteja kerääty. No niin, jop. Sieltä ja sitten kiivetään noin tikkaat ylös. Katsotaan mihin se meidät vie. Well, hello there. Taas on tänne kunnettiin kirstu, mitä ei saa auki, saatana. Yhtäkkiä selän takaa kuuluu tollaista kauheata meteliä. Meikä ottaa täällä viattomasti kattella kirstuja, niin pelästytetään tolleen. Ei oo kiva. Loppuu täteen pelleille. The darkness wears her face. Be aware of Widowmakers. Luuleks olla se ku kova keäjä? You are nothing, man. Just piece of fucking trash. Ei tarvi silti suuttua. Mikä sarkeri sinä olet? Okei, mä vetäsen sua nyt tällaisella. Urhaa siinä saakeli täriset. Varataan se, no oi vitsi, hei mulla on paljon... Siis onks mulla yksi panos tässä vaan vai? Jätetään nyt sitten sekin yksi panos pois. Ei hyvä. Ei todellakaan hyvä. Katsoo pääs mä tähän taloon. Taas hunting rifle. Mulla on sitten kaksi jo niitä. Pidäks mä niinku molemmissa käsissä annan pala. Mun piti hypätä tän. Hei, tän takia. Täällä on manuskripti. Holy shit. Mä pääsen täältä pois. Mistä täältä pääsee pois? Mä en sitä ikkunasta.
Tätä saa mennä kyykkyyn. Tässä väestöliike, niin pääset sitten. No, tällä vaikeamman kautta sit. Mistä mä tulin täältä? Tostako pääsee? Tosta pääsee. No, nyt sitten senkin tönkköohjaus. Noni. Mitäs täältä? Löytyisikö meille lisää planeja? Revolveri ammoa löytyy ainakin. Kumpaan suuntaan. Kun näyttäis ehkä, että päästäis eteenpäin, niin mä menen tän. Ja vaan, että me ei päästäis eteenpäin. Mä haluun löytää aarteet. Mä haluun löytää flareja. Niin, että mulla olisi 50 flareja, niin sitten mulla olisi aika turvallinen olo tän pelin kanssa. Saakeli, nuo äänet on kammottavia tässä. Älä sinä yhtään yritä. Hei. Hei. Kaverit mennäs pistää mut ahtaalle. Oliko tuo valo? Se ei missään ole koskaan valo. Mä haluun kylpyä. Ahkeli koittivat pyörittää mun päälle kaikkea moskaa. Mä pelaan epäreilusti. Kuuluu taas epäilyttäviä ääniä. Siis pakko kyllä sanoa, että kyllä mä tykkään että tässä on jollain tasolla ainakin onnistunut tää äänimaailma ihan kivasti. Pitää mut varpasilla. Siitä isot plussat kyllä. Jaha, siellä kaatui kokonainen puu sitten perhana. Ei. Et sä nyt tuu sieltä jollain moottorisalli, sit sieltä tulee vielä jotain muitakin, on niin. Äkkiä siihen. Come on. Herran jumala, Susana. On vielä tota sun elämänkartas vaikka kuinka. Mikä toi nyt on varjos? Come on! Sitten loppuu se riehuminen. Ihan justiis. Oho, se tippui kuitenkin aika helposti. Loppuviime. Nyt mun rupee loppuu panokset kyllä mun hunting riflasta. Oliko tää mitään? Kai. Eikä se mitään ollu. Tää actioni on ollut kyllä tähän asti tää hummeli. Ihan hyvä. Vaikka tässä vähän tätä pyörimistäkin ollut kyllä. Päämäärätöntä pyörimistä. Tuohon vielä mä metsästän. Tahdon saada uuden. Tosi originaali veto. Tuohon oli siitä saatana luuria mä metsästän jutusta. Hetkone, tänne päin sitten vissiin vai? Jotenkin tuntui äsken, että mä olisin tullut täältä. Minun suuntavaistoni on nyt aivan päin honkkeli. Ah. Yes. Onko täällä puhelin? Barry? Out! The porch is covered with birds. They've got all Hitchcock
stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. What, am I crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Nyt parryttein niin kuin mä sanoin. Kauheat tärinät oli tässä heti. Jotain linnuista se puhu. Hitchcockin linnuista. Okei, okay, noin linnut ei ollut nyt vaaraksi meille. Returned to Barry. I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. Ainakin se jo, että päästiin metsästä pois. Metsän peitosta. Hetkonen. Vähän voisi katsoa taas ympärillensä ennen kuin menee mihinkään eteenpäin. Checkpoint täällä. Luulisin, että tämä näyttäisi paikalta, missä voisi olla manuskripti. Mikä tää? Avain löytyy, no niin. A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. No niin, se kärähti siihen se TV. Okei. Okay. Hei! Et sä äsken siellä ollut? Tai en mä varmaan nähnyt siihen tässä. Onks tää nyt muita? Saakeli. Hei, mennään myös naisten vessa. Todellakin, kun meillä on mahku, niin mennään vähän katsoa tyttöjen vessa. Noni. Hunting rifle. Noni. Tuo varjoihmiset muuten kaikki ollut mies oletettuja. Mun mielestä yhtä hameellista varjoihmistä tullut vastaan. Vaikka nyt tänä päivänä pitäisi tietysti korjata, että myös miehillä voi olla hame. Kaikki saa olla, mitmosia on. Ja lässyti lää. Elämme kyllä mielenkiintoisia aikoja. Kaikin puoli. Enter the vehicle. Ja vehicle? Tää vehicle. Katsoinko me jo kaiken täältä? Ja täällä on vissiin mitään. Sen kummempaa. Ne. Onneksi löydettiin tähänkin avain. Siitä sitten vaan ajelemaan. Ja nyt tulee sitten esille tää. Mitä mä ajattelin, että tässä on aika perhana huonot ajokontrollit. Noin. Jääkö se sinne teidän pyörien alle? Oikein päältä vaan saakeli. Mä en tiedä edes mihinkä mä oon ajamassa. On tää kyllä vähän tönkön olosta. Oho. Onks mun... Joo. No nyt onneksi ei saa varmaan kiskottua mua tältä autosta kuitenkaan pois. Mitä siinä äsken luki? Mä en huomannut yhtään katto. Tää nyt mistä mihin mä haluun mennä. Hei. Loppuu ihan just nyt tommonen. Ison miehen päältä ainakin ajata. Laitetaan nyt näitä kaikkien muutenkin. Noin. Jaha, lisää vaan tulee. Eiku hetki, onko se sama? Mikähän mä nyt haluun mennä? Haluuks mä olla täällä?
Kyllä vissi. Ois pääsis mä tosta en. Ehkä mä olen oikealla poluilla. Ylpy. Mä haluan käydä kattoon löytyy, jos täältä jotain checkpointti tuli siinä. Tänne näyttää paikalta, mistä saattais löytyy taas joku manuskripti tai jotain. Hetkone. Mikäs meistä tää? Hei, tuoltahan löytyy. Suoraan sinne katsomatta, että mitä kaikkea vaarallista että saattaa tulla vasta. No niin, sieltä tulee. No oli kai niitä nopeita pirulaisia olevina. Pääsin mä tästä yli. No ei. En pääse. Olisiko tää täällä vielä... Hetkonen, eikö mä ollut tässä äsken? Mä lähdin sillä autolla tonne päin, joo. Aika lailla. No eikä siinä mennä sinne autolle takaisin, jos Aladin kunto vaan nyt kestäis. Ja loppu kesken taas. Ihan kesken kaiken. Loppuu kesken kaiken. Okei. No joo, mennään vielä eteenpäin vähäs. Olisin halunnut tohon checkpointin, mutta... Tuskohan tähän checkpointti. Hei tää, no niin, nyt on tuttu alue sentään. Miksi pitäis ajaa vielä? Hetkonen, eikö se ollut täällä se? Mitä täällä on? Siis täällä on tapahtunut vaikka mitä. Tää on ihan paskana koko... Se. No, täällä mä olin jo riahunut. Minä jätin jälkeeni tämmösen tuhon täällä. Olettaisin nyt, että mennään tuolla autolla sitten vielä tonne ylemmäs. Wow. Ei mennä kohta tällä autolla enää mihkään, jos en mä opi ajaan tätä. No. Mitä tapahtuu? Siihen sitten semmosen blokin pistet. Tällä autolla ei siitä sitten mahdutakaan. Checkpoint. Okei. Siihen tuli checkpointti. Auto jäi valitettavasti siihen. Ja niin jää tämä videokin. Rakennus saakeli tulko päälle. Meillä on seuraavalla kertaa sitten ilmeisesti tiedossa vähän lintujen kanssa ongelmia voisin olettaa. Mutta se sitten seuraavalla kertoo, että nyt meikä kiittää seurasta. Muistakaa tilata kanava, katsokaa tuolta lisää videoita, jättäkää tykkäys ja kommentti, ja muistakaa liittyä myös Discordiin. Ja me nähdään sitten seuraavalla kertaa, joten se on. Moro!